Mun mielestä siinä ehkä niinku todella pitäisi nostaa esiin se, että mikä tää niinku Suomi, että mitä se niinku tavalliselle kansalaiselle antaa ja antaako, ja pitäisikö niinku juuri sen suhteen nostaa jotain kysymystä, koska kysymys on siitä, että mikä merkitys tällä niinku Suomella ja itsenäisellä on, jos ei se varmaan se merkitys löydy niistä niinku jostain iltapuvuista, vaan kyllä sen merkityksen täytyy löytyä jostain, jota se Suomen kansalaisuus antaa ihmisille. Ja sitten toisaalta mun mielestä voisi ihan hyvä keskustelu näihin on tavallaan se, että ketä tähän niin kuin Suomeen kuuluu. Että jos ruvetaan puhumaan esimerkiksi yhteistä kielestä, eihän meillä on yhteistä kieltä, tämä on virallisesti kaksikielinen maa ja niitä kieliä on nykyään aika paljon enemmänkin vielä. Et niin kuin, että mikä se suomalaisuuden ydin on. Ja mun mielestä se on mielenkiintoista, että niin kuin oikeastaan tälle suomalaisuudelle tällä hetkellä voi antaa niin kuin eniten merkityksen ne, jotka haluaa olla suomalaisia, mutta jotka ehkä pääsee. Siis uudet Suomen kansalaiset, ne, jotka hakee Suomen kansalaisuutta, koska ne tavallaan, ne ehkä pystyy määrittelemään, että mikä tämä projekti on, mihin he haluaa mukaan, koska meille se on ehkä liian itsestäänselvä. Mutta tämä on myös niin kuin yksi kysymys, jota tällä hetkellä koko ajan käydään, että ketkä pääsee tähän mukaan. Jarmo, nopeasti vastaus, mistä pitäisi puhua? Pitäisi puhua, niin kuin tässä naapuri sanoi, että niin kuin siitä, että Suomi yritetään pelastaa sillä, että heikompia asemaa heikennetään ihan järjestelmällisesti. Ja jossain vaiheessa se naru tulee vetävän käteen vaan. Et, niin kuin, tässä vaarana se, mä oon itse keskustellut tämmöisten niin kuin henkilöiden kanssa, kellä on ollut valtaa Suomessa ja kellä on edelleen sitä, niin siellä oikeasti pelätään yhteiskuntarauhan puolesta. Että niin kuin jossain vaiheessa vaan ihmisten mitta tulee täyteen. Nyt meillä on silleen hyvin vielä, että niin sanottu niin kuin kantavoima, eli keskiluokka, niin heillä on vielä työpaikkoja ja heillä menee niin kuin hyvin. Mutta sitten kun ne rupeaa ulottua sinne ne leikkaukset ja työpaikkojen menetykset, niin sitten niin oikeasti on niin kuin tosi paikka edessä. Ja kun suomalainen on taas semmoinen, kun se lähtee kadulle, niin sitten se ei niin kuin lähde sinne enää niin kuin kattelemaan, vaan sitten tapahtuu. Mä esitän yhden katsojakysymyksen, tai se katosikin nyt tuosta, mutta niin se on tässä. Miksi kansallisvaltioiden sumuverhoa viitsitään vielä pitää yllä ja ketä se kiinnostaa? Emmekö ole vain kaikki pääoman alamaisia? Kysytään täällä. Jarmo, aloitassa vaan. Olemme, mutta siis kansallisvaltiot kiinnostaa sen takia, että jos katsotaan niin kuin historiaa, niin siinä näkee tulevaisuuden. Ja historia opettaa meille tämmöisen asian, että historiassa niin kuin mitkään valtioliitot ei ole kestänyt. Ne on aina hajonnut. Hansaliitto, Neuvostoliitto, Jugoslavia. Ja tässä kun mä mainitsin Neuvostoliiton, niin mä haluan ottaa esille sen, että niin kuin nämä on, Neuvostoliitto ja Jugoslavia on kaksi viimeisintä tämmöistä niin kuin tavallaan väkisin pidettyä eri kansallisuuksista ja eri tavallaan valtioista muodostettu liitto. Ja siinä, kun ne hajosi, niin siitä selvisi parhaiten ne, jotka lähti ensimmäisenä. Jugoslaviasta Slovenia ja Neuvostoliitosta Baltian maat, kun lähti ensimmäisenä, niin ne pääsivät myös nopeiten ylös sieltä. Nyt meillä olisi niin kuin mahdollisuus tavallaan ottaa niin kuin tehdä iso ja hieno päätös Suomen tulevaisuuden kannalta ja miettiä, ainakin tehdä kansanäänestys siitä, että lähdetäänkö. Haluatko muuta kommentoida tähän pääoman alamaisuuteen? Kansallisvaltion rooli on varmasti esimerkiksi se, että sitä tarvitaan, jotta tästä kansainvälisen pääoman alamaisuudesta päästään irti. Se on tietty rooli siinä mun mielestä. Rekovi. Siis se on tietysti tämä hyvä kysymys ja ongelma varmasti tällä hetkellä on, että tämä globaali pääoma tässä niin aika pitkälle pyörittää näitä asioita. Ja sitten tämä kansallisvaltio on jäämässä tämmöiseksi pelkäksi kontrollirakenteeksi. Et, jos ajatellaan, että se kansallisvaltio on voinut olla joku demokratian rakenne, mutta siitä on jäämässä jäljelle vaan tämmöinen niin kontrolli, että kansallisen edun nimissä vaaditaan, että kaikkien palkkoja pitää alentaa ja sosiaaliturvaa leikata, joka oikeastaan ei palvele sitten kuin isoja firmoja. Katsotaan, ketkä ne isot firmat omistaa, niin se omistushan ei ole niin enää kauhean suomalaista, se on ihan kansainvälistä. Suurin osa pörssiyhteistä on itse asiassa ulkomaissa omistuksia ja niin poispäin, että onhan se siinä mielessä feikkiä. Ehkä sen takia siitä ei niin kuin, tavallaan tästä demokratista ja oikeuksista ei siinä itsenäispäin haltokkaan puhua, koska se on vähän kiusallista. Selvä. Juha, sä kerroit aikaisemmin tosiaan tästä Vantaan vallattomien itsenäisyysjuhlasta. Se kuulosti aika erilaiselle kuin televisiossa nähnyt linnanjuhlat. Mitä sä ajattelet linnanjuhlista? Joo, kyllä siinä tulee mulle ensimmäinen mieleen, että se on elitin. Elitin juhla ihan jo niin kuin silmämääräisesti ja sitten myöskin puheiden ja kommenttien suhteen, mitä sieltä kuulee. Että siellä ei uskalleta ottaa niitä tärkeitä asioita, mitä me haluamme ottaa esille. Oletteko te muut samaa mieltä?
No aika pitkälle siis se linnanjuhlat on mun mielestä semmoinen jotenkin kauhean monarkisti se ollut traditio, että on joku hoviväki, joka juhlii ja sitten kanssa katsoo jostain kaukaa, että se on vähän niin kuin omituinen itse asiassa, se ottaa huomioon, että Suomi on tasavalta, että miksi tämmöinen traditio. Mutta eikö toisaalta niin kuin suomalaiset päättäjät ja yhteiskunnalliset vaikuttajat hyvin menestyneet, niin eikö se ansaitse arvokkaan juhlan kerran vuodessa? Mutta eikö kaikki kansalaiset ansaitsisi, että miksi tämä ei ole niin kuin semmoinen kansanjuhla, vaan miksi tämä on joku niin kuin tämmöinen eliitin pönnötysjuhla tavallaan, että sehän on mielenkiintoinen kysymys. Toinen asia näihin linnanjuhliin liittyen, että eikö nämä sitten kuitenkin, sanotaan, linnanjuhliin sanotaan elitistisiksi, mutta eikö ne toisaalta myös yhdistä kansaa? Hei, puolet suomalaisista katsoi eilen linnanjuhlia, eikö tämä ole yhdistävä tekijä? No tavallaan, mutta jos se tavallisen kansalaisella rooli siinä juhlinnassa ja tässä yhteiskunnassakin ehkä sitten vähän näyttää siltä, jää siihen katsojan rooliin, niin onhan se vähän kapeeta. Minkälaisen roolin sä haluat? No kyllä siinä varmaan niin kuin kansalainen halusi joku osallistujan rooli. Annetaan Jarmonkin vastata tähän vielä. Mä tavallaan allekirjoitan molemmat, mutta sitten taas jos niinku mennään ihan niinku ytimeen, niin kyllähän tämä on ihan nappikauppaa, kun puhutaan niinku linnanjuhlista. Kyllä niinku ne oikeat ongelmat on jossain ihan muualla. Et mun mielestä se nyt ei ole hirveä uhraus, jos niinku yksi päivä vuodesta niin presidentinlinnassa on vieraita ja ihmiset juhlii siellä. Et ne oikeat ongelmat on niinku kasvavat tuloerot, työpaikkojen menetys, se, että niinku meidän rahaluontijärjestelmä on aivan käsittämätön. Miten raha luodaan tämä yhteiskunta, siitä ihmiset edes tiedä. Ja niin kuin yleensäkin, että niin kuin vähän niin kuin katsotaan niin kuin leivän murusia, kun se leipää jossain muualla. Selvä. Olemme tähän väliin katsojat viittaa. Joo. Mikäli teemme suomalaisuudesta liian ulos sulkevaa, kylvämme tulevaisuuden ongelmia mamutaustaistenkin, eli maahanmuuttajataustaistenkin on päästävä mukaan. Miten kommentoitte tätä? Jarmo, ole hyvä. Totta kai. Mutta siis mun mielestä esimerkiksi Niinistö teki ihan kivasti nyt näissä juhlissa, että hän oli kutsunut sinne paljon yrittäjiä, tietenkin kokoomustaustansa takia, mutta myös yleensä niin kuin tämmöisiä työnsankareita. Ja mun mielestä se on oikea suunta, sinne päin pitää mennä. Et mun mielestä se oli ihan fiksu peliliike. Ja tähän sen verran, että totta kai, jos on tavallaan niin kuin ansainnut, niin ei se niin kuin, siis sinne mukaan vaan. Juha, sä haluaisit kommentoida. Tässä asiassa täytyy kyllä Vantaan kaupungin antaa kiitosta. Siellä on ties kuinka monen vuoden ajan on järjestetty joka itsenäisyyspäivä. Itsenäisyysjuhla, jossa maahanmuuttajalla on näkyvä osuus. Et se on hyvä politiikkaa Vantaalta. Hyvä. Mä haluan palata tähän, kun sanoit, että jos on ansainnut, niin mukaan vaan. Mitä se tarkoittaa? No ansainnut? Siis ansainnut, se on ehkä vähän huono sanavalinta. Mä tarkoitin sillä lähinnä, että niinku esimerkiksi nyt Niinistöllä on ollut teemana niinku yrittäjyys ja tällainen. Niin tavallaan, jos sovitaan linnanjuhlien ympärillä joku teema, niin tietenkin sieltä valitaan ihmisiä, katsomatta siihen, että mistä tulee tai minkä värinen on tai mitä muuta sellaista. Niin kuin teeman mukaan kaikki ihmiset on tasa-arvoisia niin kuin siinä lähtöviivalla. Niin, mutta onko ongelma ehkä just tämä, että ketkä on ansainneet tavallaan tulla sinne, niin ne kutsutaan? No, mutta onkohan täytyy valinta tehdä. Niin, mutta et minkä takia se juhla on näin, että 2000 ansaittua juhlii, muut katsoo ja muut ei itse asiassa kauheasti juhli. Niin. Paitsi sitten tietysti Vantaalla ja joissain tapauksissa, mutta yleisesti me istutaan sohvalla ja katsotaan sitä. No, sitten on toinen vaihtoehto, että järjestetään tämmöinen kansallinen lotto ja niin sieltä vedetään nimiin niin hatusta, että kuka pääsee. Se olisi aika mielenkiintoinen, että sä näet, että millaiset juhlat tulisi. Reko, haluatko kommentoida? Joo, no mun mielestä se on ehkä vähän väärin niin ajatella ylipäätään, että ne, jotka ovat menestyneet, olisivat aina sen niin ansainneet. On varmasti tässä maassa ihmiset, jotka tekee todella paljon työtä ja silti heille on käynyt huonosti. Mä tiedän ihmiset, jotka tekee esimerkiksi 3 työtä, mutta silti he on hemmetin köyhiä tässä maassa. Että niin kuin, ei se välttämättä kysymys ole ansaitsemista. Ja sitten niin voi kysyä todellakin, että minkä takia se juhlan tarvitsee olla semmoinen, että sinne mahtuu vaikka. Miksei se ole niin kuin tavallaan levitetty koko kannan? Miksei se ole oikeasti kaikkien kansalaisten juhla? Miksi meillä on karnevaalia? Niin, Jarmo, itse asiassa kerroit aikaisemmin, että sä olet viettänyt Norjassa norjalaisten itsenäisyyspäivää, mikä taitaa olla kansallispäivä, joo. Niin aivan. Niin millaista se juhlinta oli? Hyvin erilaista. Se oli aluksi niin kuin jopa hämmentävää. Se, että niin kuin ensinnäkin ihmiset lähti liikkeelle. Et sinne mentiin niin kuin suurin piirtein koko suku, jotka pystyivät vaan kävelemään ja välillä sekään ei ollut esteet. Sinne tultiin niin kuin katuja varsin ja sitten oli tämmöisiä paraateja, vähän niin kuin vappu niin kuin meille ennen. Siellä oli niin kuin paraateja, niin kuin, pelastusarmeija marssia, partiolaiset marssia ja ihmiset oli keskustassa ja kaikilla oli Norjan liput ja oli viirit ja systeemit ja kaikki. Niin kuin. Ja se oli aluksi niin kuin ensireaktio oli silleen, niin kuin, että hetkinen, että niin kuin, mitä näin niin kuin, tuli semmoinen, niin kuin, että mitä näin niin kuin, tavallaan taputtelee toisiaan selkää. Mutta mä oon jälkeen niin kuin analysoinut sitä ja niin kuin miettinyt sitä asiaa, niin se on todella hienoa.
Ja mä toivoisin, niin kuin, että sitä niin kuin mikä siitä tekee hienoa? No se, että kansakunta kokee niin kuin yhtenäisyys, se on yhtenäisyys. Koska he ovat norjalaisia, niin he viettävät Norjan kansallispäivää, he kunnioittavat tavallaan sitä itsenäistä valtioa juhlimalla sitä. Reko, millä tavalla suomalaiset ja sun mielestä pitäisi juhlistaa itsenäisyyspäivää? No se on varmaan loppupeleissä niin tietysti jokaisen niin oma asia, miten sitä juhlistaa, mutta onhan tämä nykyinen traditio niin todella semmoinen omituinen mun mielestä, jos katsoo vaikka muualle maailmalle. Että kyllä se ehkä kertoo jotain Suomesta, että se on niin kuin, että järjestetään yhdet juhlat, joita sitten suurin osa kansasta vaan katsoo. Mutta mistä se kertoo? Jostain semmoista hirvittävästi, niin kuin, miten mä sanoisin, hierarkkisuudesta tai valtiokeskeisestä, niin kuin, että kaikki katseet keskitetään vaan sinne johtoon. Mutta onko se hierarkkisuutta ja valtiokeskeisyyttä vai onko se vaan sitä, että me suomalaiset ei osata bailata? No ehkä voisi sanoa, että ne suomalaiset, niin kuin, silloinhan bailattiin esimerkiksi, kun Suomessa voitti jääkiekko maailmanmestaruuden, ne oli kansanjuhlat. Niin kuin, että tavallaan silloin, kun tilanne on epämuodollisempi, kun siihen annetaan lupa, niin silloinhan on tätä. Mutta tämä itsenäisyyspäivän juhlinta on jotenkin vedetty semmoiseen kuosiin, että ei ole lupa tehdä juuri muuta kuin katsoa sitä telkkarista. Jarmo, sulla oli tähän joku... Niin, mä mietin sitä, että onko täällä, niin kuin tavallaan suomalaisillahan tunnetusti ei ole ehkä se vahvin itsetunto, että onkohan sillä jotain tekemistä sen kanssa, koska taas, mä otan taas tämän Norja-kortin tähän näin, että siellä on ihmisillä oikeasti niin kuin itsetunto niin kuin ihan eri tasolla kuin täällä. Että onko siinä joku tavallaan yhteys sitten? Juha, ole hyvä vaan. No uusia muotoja on syytä varmaan ideoida tähän jatkossa, että ei tämä nykyinen oikein kovin sytytä. Vantaalta nousee ehkä suuria suunnitelmia. Onko tämä esikuva? Onko teidän tapahtumana esikuva? No toivottavasti. Mä kysyn tämän. Eikö tavallinen kansalainen tosiasiassa voi tuntea oman arvonsa katsellessaan linnanjuhlien julkkiksi ja nyyryyttävää sirkusta? Aha. Kärkevä no, kysymys kannanotto. Toi nimenomaan, koska sirkushan se on. Mutta sitten tässä on jotain niinku, tavallaan vanha... Niinku, tavallaan, mitä kuninkaat teki alamaiselle, eli ei tarvinnut kuin heittää leipää ja sirkusuveen, niin kansa oli tyytyväinen. Tämä on ehkä semmoinen tietynlainen niin kuin peilaantuminen siitä, että niin kuin, kun tämä on kumminkin niin vanha traditio, ja just silloin, kun tämä on niin kuin lähtenyt kehittymään, niin se on ollut vielä selkeämpi se asetelma tavalla, että kansalliset jotain, niin kuin, tiedätkö, glamouria tai jotain, niin kuin, mistä puhuu. Hei, onko linnan juhlat jo tulleet tiensä päähän, kysytään vielä täällä. Nopeat vastaukset. Juha. Niin ainakin ensi vuonna ne on jossakin muualla, jos ovat. No se on totta tietysti, koska linna menee remonttiin. Reko, onko linnanjuhlat tullut tiensä päähän? No aika olisi tietysti, että jo silloin kun me yli 10 vuotta järjestettiin mielostuksia, niin tunnelma oli usein se, että vaikka se itse linnanjuhlat varmasti oli koko siinä suomalaisessa yhteiskunnassa niin pieni asia, mutta se oli symbolisesti jotenkin semmoinen, että se herätti ihmisissä aika niin kuin näkyvästi esiin sen, niin kuin ne ongelmat suomalaisessa yhteiskunnassa. Että, niin kuin kannattaisi miettiä, että onko se niin kuin... Oikeasti, jos se monissa ihmisissä kuitenkin herättää lähinnä sen vastareaktion. Selvä. Jarmo, nopea vastaus vielä. Mun mielestä ei ole, mutta sitä pitäisi niinku tavallaan kehittää kyllä. Kyllä se niinku vaatii semmoisen niinku kehityskeskustelun ja siitä niinku sen manifestoitumisen. Tavallaan linnanjuhlat 2.0 olisi ehkä niinku seuraava vaihe sitten. Linnanjuhlat 2.0, sitä jäädään odottamaan. Meidän aikamme on valitettavasti tässä. Kiitoksia studiovieraille. Viime vuosina linnanjuhlissa on nähty enenevissä määrin rap-artisteja. Tänä vuonna Cheek oli paikalla ja heitti pienet freestyle-rapitkin siinä. Pari vuotta sitten paikalla oli Paleface. Ja Astudio Stream testasi, että miten Cheek pärjää Palefacelle linnanjuhla-battlessa. Tunnetaan hyvistä riimeistä. Irtoaisiko näistä juhlista mitään? Tänään linnassa Jennin ja Salen kaa. Jos oot ulkona, varmasti paleltaa. 150 000, 200 000 nuorta, jotka on vaarassa syrjäytyy. Mikä sen parempaa, kun itsenäistä Suomea yhdessä rakentaa? Meillä on suuria yhteiskunnallisia ongelmia kuitenkin. Teema, teot ja työt. Jaksakaa pakertaa, vaikka välillä masentaa. Joka 10. 12-15-vuotias nuori on lastensuojelun asiakas. Ja duuni jotain ja sitten näin. Kiitos paljon, hyvää itsenäistä. Kiitos. Astudio Stream jälleen viikon kuluttua. Oikein hyvää ilta jatkaa kaikille. Moi.